On tosiaan aika paljon tällaisia rauhoittavia elementtejä mukana. Ja se onkin yksi iso osa näitä aasialaisia teeseremonioita. Eli niiden äärellä voidaan rauhoittua ja sosialisoida. Ja se on
tässä vedessä hautumassa. Ja sen veden olisi hyvä olla noin 80 asteista, eli ei ihan kiehuvaa. Sen takia mä annoin sen odotella tuossa teepannussa hetken ennen kuin kaaduin päälle. Yleensä vihreä tee valmistetaan noin 80 asteeseen. Hangzhou.
ja päästiin sitten siihen teeseremoniaan. Ja sitten 2018, eli viime vuonna lokakuussa, me oltiin Perenka Japanissa ja Kiotossa käytiin sielläkin teeseremoniassa. Ja ne oli aika erilaiset, mutta niissä oli niinku se rituaalisuus ja se teen valmistaminen sydämellä ja ajan kanssa rakkaudella, niin se yhdisti niitä molempia teeseremonia kokemuksia. Teetä käytettiin aika pitkään vaan lääkinnällisiin tarkoituksiin ja se jalostui juomaksi vasta myöhemmin. Tarinan mukaan teet alettiin juoda, kun sattumalta teen lehti putosi veteen. Ihminen istui villiteepuun alla ja keitteli jotain vettä tai jotain soppaa ja sitten teen lehti siitä yllä olevasta teepuusta putosi ja se värjäsi sen veden. Sitten tämä tyyppi maistoi sitä ja havaitsi sen hyväksi juomaksi. Teitä alettiin juoda Kiinassa Tang-dynastian aikana. Tang-dynastia, tang. Sitten tuli pikkuhiljaa tosi arvostettu juoma. Ja alussa se oli vaan ylimysten juoma, eli keisarit peräinen joi teetä. Nykyään tee on periaatteessa kaikkien saatavilla ja siihen viljelyyn liittyy ehkä tällaisia eettisiäkin puolia, eli nigerialaiset on usein naisia ja työolosuhteet ei aina ole reiluja, mutta kalleimmat teet on todella arvostettu ja ne hinnat nousee aika päätä huimaaviksi, eli teetä on todella paljon erilaista, niin kuin tiedätte. Kiinaksi teelle on muun muassa tällaisia sanoja kun tu, ming ja cha. Tu, ming, cha. Cha, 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 cha. Ja teelaatio on siis tosi monenlaisia ja niitä voidaan maustaa. Ja se, että onko sä valkoista teetä, vihreätä teetä vai vaikka mustaa tai keltaista teetä, niin se riippuu siitä, miten se tee on käsitelty sen keräämisen jälkeen. Teen lehtien iällä on aika paljon merkitystä myös. Lehdet kerätään ja kuivataan ja etenkin kaikissa ne nuorimmat nuput, niin ne on tosi arvostettuja ja ne kerätään käsin, koska kone ei pystyisi yhtä tarkasti ottaa niitä, se saattaisi jopa rikkoa ne. Tosiaan seurapiirin juomana tee ei ole yhtä, vaan se on tapahtunut vasta myöhemmin. Teessä on kofeiinia useimmiten, ja jos ei, niin sitä kutsutaan yrttijuomaksi. Teessä on myös tanniineja. Tanniinit. Ja ne tanniinit tekee teestä kitkerää, josta hauduttaa liian kauan. Ja niin kuin mä sanoin, niin muun kuin teepensaaleidista valmistettuja teejuomia kutsutaan yrttiteeksi. Tällaisia on esimerkiksi rooibos, mikä on aika suosittu teejuoma ja vaikka kombucha. Tee maistuu hyvältä, mutta sen lisäksi sillä on monia terveysvaikutuksia, joista on kyllä kiistelty jonkin verran, eikä nyt mennä niihin ehkä sen enempää. Ja teitä pitäisi juoda aika paljon, että nämä terveysvaikutukset saisi itselleen, mutta onneksi tämä ei ole mitään vakavaa puuhaa, vaan enemmänkin ainakin itselleen tällaista hauskaa ja mukavaa. Mulla on tällainen aika matala Marimekon teemuki. Ja mä kaadan nyt tuota teetä tähän. Thank you.
tuoksut ja kaikki muut pääsee siinä tällaisen muotoisessa jotenkin paremmin esille. Näitä teekukkia voi mun mielestä ostaa muuten ainakin Helsingistä jostain erikoisteeliikkeistä ja tietysti tilata netistä. Eli ei tarvi lähteä Aasiaan asti näitä metsästämään, mutta jos teillä tulee joskus mahdollisuus päästä osaksi tai seuraamaan teeseremoniaa, niin mä suosittelen ehdottomasti, että menkää. Se on tosi hauska kokemus. Nyt mä voisin maistaa. Tämä on tosi ihanan makusta. Thank you.
voisi tuijottaa vaikka kuinka kauan, tämä on niin upea. Tämä video oli ihan sika hauska kuvata. Mä toivon, että te tykkäsitte. Mulla on sieltä Japanista ostettu teepaitakin päällä tämän videon kunniaksi. Ja jakakaa ihmeessä teidän tarinoita tai kertokaa jotain teidän suhteesta teidän ja teidän juontia, kaikki vinkkejä tällaista, jos siellä on. Jos siellä on jotain intoilijoita tai... Ja mä vielä toistan, että mä en oo mikään pro-tyyppi, vaikka tää nyt saattaa jotenkin vaikuttaa siltä. Mut kokeilemalla oppii. Eiks vaan? Kun mä tein sen korttivideon, missä mä